Hyvät Alavuuden itsenäisyyspäivän juhlan osallistujat, kukin omalla tahollaan verkkoyhteyden äärellä. Nyt on Suomen itsenäisyyden juhlapäivä, 104 vuoden juhla. Juhlimiseen on todellakin syytä. Itsenäisen Suomen historia on huikea menestystarina. 100 vuodessa on rakennettu hyvinvointia sukupolvesta toiseen työllä, sinnikkyydellä ja tulevaisuuden uskolla. Ja me kaikki olemme osa sitä menestystarinaa. Muistellaanpa vähän, millainen harppaus itsenäisyyden aikana on otettu. Itsenäisyyden alkuaikana suurin osa väestöstä asui maaseudulla. Köyhyys ja elintarvikepula koettelivat kansaa ja lisäksi kärsittiin Espanjan taudista. Epidemia oli maailmanlaajuinen ja tauti esiintyi muutaman kuukauden väliajoin puhkeavina aaltoina. Suomessa Espanjan tautiin kuoli arviolta ainakin 23 000 henkilöä, mikä oli sen ajan väestömäärään nähden suunnilleen sama kuin nykyisin reilut 40 000 henkilöä. Tässä nähdään parantuneen terveydenhuollon vaikutus. Sairaalajärjestelmä oli itsenäisyyden alkuvuosina lapsenkengissä, eikä kaikilla paikkakunnilla ollut sairastupaa tai edes kunnanlääkäriä. Noihin aikoihin 1920-luvulla kieltolailla pyrittiin hillitsemään kansalaisten juomista, mutta se ei toiminut. Kansa joi entistä enemmän ja rikollisuus lisääntyi. Mutta talous lähti kasvamaan itsenäisyyden alkuvuosina pääasiassa paperiteollisuuden voimin. Vesivoimalla alettiin tuottaa sähköä, maatalous koneellistui ja tehostui, puhelin- ja liikenneverkosto paranivat ja samalla ihmisten liikkuvuus ja yhteydenpito lisääntyivät. Yleisradio aloitti lähetykset 1920-luvulla ja 1930-luku oli jo elokuvien kulta-aikaa. Moni muistaa vieläkin Tauno Palon ja Ansa Ikosen tuolla elokuvan näyttämöllä. Ja myös urheilussa Suomi oli 1920- ja 30-luvuilla varsinainen suurvalta. Paavo Nurmi toi yksinään olympialaisista 9 kultamitalia. Myös Suomen sivistyksen ja vaurauden merkittävä tekijä koululaitos vahvistui oppivelvollisuuslailla juuri 100 vuotta sitten, 1921. Siihen liittyi valtava kouluverkoston rakentaminen, johon osallistuivat kyläläiset ja kuntalaiset kautta maan. Lisäksi opettajien koulutusta tarvittiin aivan uudella tavoin. Ponnisteluja on tehty paljon, mihin olemmekaan niiden avulla sitten päässeet. Nykypäivän Suomi on saavuttanut lukemattomissa mittauksissa ja arvioinnissa arvostusta. Suomi on maailman vakain maa, maailman vapain ja turvallisin maa. Meillä on tutkitusti paras hallinto, itsenäisin oikeuslaitos, yksi suurimmista lehdistönvapauksista. Meillä on vähiten korruptiota ja mittausten mukaan olemme terveitä, onnellisia, tyytyväisiä ja luotamme toisiimme. Myös terveydenhuoltomme on monen mittarin mukaan maailman parhainta. Jos meitä joskus harmittaakin, kun puhelinkeskus on ruuhkautunut tai lääkärille pääsyä joutuu odottamaan, niin on hyvä muistaa, että hyvin monissa maissa terveydenhuoltoa saa vain kovalla rahalla tai ei ollenkaan. Nyt ja tulevaisuudessakin Alavudella pidetään tärkeänä paikallisten hyvien sosiaali- ja terveyspalveluiden turvaamista asukkaille. Koululaitoksesta on kehittynyt Suomen kasvun perusta. Jo hyvin aikaisin ajateltiin, että koska Suomella ei ole muuta pääomaa kuin ihmiset, kaikkien koulutukseen ja osaamiseen halutaan investoida. Oppimisen edellytyksiä on kautta aikojen turvattu kouluruokailulla ja koulukuljetuksilla, mikä on hyvin poikkeuksellista koko maailman mittapuissa. Tasa-arvoiset mahdollisuudet kouluttautua ovat yksi keskeisiä perusoikeuksiamme, ja yhä edelleen Alavudella nähdään kasvatus ja koulutus eri ikäryhmille arvokkaana asiana, johon halutaan panostaa. Se, mikä varsinaisesti on auttanut Suomen itsenäisyyteen läpi sotien ja vaikeiden aikojen, on kuitenkin yhteisöllisyys ja kyky tehdä yhteistyötä.
Monien meidän selkäytimeen on iskostunut periaate, joka erotti suomalaiset sotilaat kaikista muista. Kaveria ei jätetä. Tämä koski niin taistelutilanteita kuin menetettyjä kavereita. Yhä edelleen tätä on noudatettu ja vainajia tuodaan kotiin viimeksi muutamia viikkoja sitten. Siviilielämässä tai nykypäivässä kaveria ei jätetä -periaate ei koske noin äärimmäisiä tilanteita. Yhteistyön, välittämisen ja toisista huolehtimisen henki on kuitenkin edelleen se, jolla me pidämme Suomen koossa. Täällä meillä olen kokenut sen hengen erittäin voimakkaana. Kaupungin toiminnassa ja päätöksenteossa on yhteisten tavoitteiden, tekemisen ja vastuun kokemus, alavuuden henki. Kaveria ei jätetä. Erityisesti näinä päivinä tämän pitää koskea meidän yhä harvalukuisempaa veteraanien ja lottien joukkoa. Muistot eivät haalistu, vaikka keho haurastuu. Meidän kaikkien vastuullinen kunniatehtävä on vaalia arvostusta ja muistaa heitä, jotka uhrasivat nuoruusvuotensa, terveytensä ja usein henkensäkin Suomen puolesta, meidän kaikkien ja tulevaisuuden puolesta. Jo maamme kirjassa vuodelta 1875 Sakari Topelius toteaa näin. Tässä maassa asuu kansaa erilaisista sukuperistä ja eri kielistä, ja he kantavat suonissaan erilaisten kansakuntien verta. Mutta se on sanottu, että kaikki, jotka tunnustavat tämän maan isänmaakseen ja rakastavat tätä sellaisena, kaikki, jotka tottelevat tämän maan lakia ja tekevät työtä tämän hyväksi, ovat yksi kansa. Vietetään siis juhlapäivää yhteisen isänmaan ja yhden kansan kunniaksi ja siitä iloiten. Alavuuden kaupungin puolesta toivotan oikein hyvää itsenäisyyspäivää kaikille.
Maailmaa.